No niin, katsojat, olen saapunut tänne Tampereen Metso-kirjaston edustalle ja tarkoituksena tänään minun on kuvata video, että minkälaista elokuvaa täältä kirjastosta oikein löytyy. Tämä juttu oli vähän ton episodi vai oliko se muropakettijutun innoittamana, koska siinä esiteltiin erilaisten kirjastojen ohjelmatarjontaa sitten, niin mä ajattelin, että mä tehdään tämmönen Tampere-pohjainen juttu ja katsotaan tosiaan, että mitä tämä meidän rakas pääkirjastomme Metso tarjoaa. Huomioikaa se, että tässä nyt käydään vaan hyllyjä läpi, että en perehdy nyt sitten nettikirjaston valikoimaan, eli suosittelen sitten, jos innostutte tästä, niin kannattaa katsoa sieltä netistä etukäteen, että mitä on lainassa ja mitä saatavilla, mutta olkoon tämä nyt semmoinen herätys siitä, että niin kun myös näitä kirjastoja voi käyttää myös elokuvaharrastuksen vaalimisiin sitten. Joten mennään nyt katsomaan, mitä löytyy. Let's go! Dokumenttielokuvat, ulkomaiset elokuvat, kotimaiset elokuvat. No niin, katsotaan nyt sitten mitä löytyy, kuulkaas. Metson vilinihyllystä. Taas tää Hilary Spank on täällä jo. Jerry Maguire, Bridget Jones 2, Madame. Ei saa keretää. Kyllä nyt ollaan romantiikkaosastolla, tää ei kyllä yhtään meikäläisen mielestä. Aaverra. Kautta perkele. Amelie. En ole ikinä nähnyt. Angelique and Sultan. Mulla taitaa olla muuten näistä filmeistä se Magnum-video. Ne VHS. En kyllä tiedä minkä vitun takia. Bridget Jonesin Diary. En ole muuten ikinä nähnyt. Kulma. Ainakin omassa lajissaan pitäisi olla hyvä. Brooklyn Babylon. Never heard. Sitten Crazy in Love. Ja Drinking Buddies. Näyttää hyvältä. Emma. Nyt onkin Blu-ray. Niin tää on tää Mad Max-muija on siinä. Joo, okei. Okay. Tai Furiosa-muija, niin. First time. Ghost Town. Joo, mitäs muuta romantiikkaa täällä. Häähemmot. Ei kun häähemmot. En tiedä mikä se on. Midnight Kiss in Search of Midnight Peace. Honeymoon Vegas. Joo, tämähän on ihan hyvä. Nicolas Cage ja Sarah Jessica Parker ja James Caan. Mä tykkään siitä, kun nää pistää täällä. Niin tää tarra pitää olla niin vitun iso tässä kannessa. Joo, mutta tää on ihan hyvä. Hyvä leffa kyllä. Kun Harry tapasi Sallyn. Joo, tämähän on jonkin sortin klassikko, mutta en kyllä ole koskaan nähnyt, enkä varmaan nytkään nähnyt. Sakeli olisi voinut ottaa kirjastokortin mukaan, mutta siis unohdin, tuossa matkalla vaan tuli mieleen, että sekin varmaan tarvitsisi. Mutta joo, Larry Crown, Tom Hanks ja Julia Roberts, en ole ikinä kuullutkaan tämmöisestä. As Christmas, I gave you some ass, and the very next day, you fisted away. Joo, last song. Eiköhän tää romantiikka ole tämmönen aika tylsä hylly. James McAvoy, joo. Sitten se on Learning to Drive. Joo, ei saa keli. Limaisenjoen mies. Luin ensin Limaisenjoen mies. Mies syvästä joesta, sitä on turha varmaan täältä etsiä. Mutta Mamma Mia, se löytyy. Totta vitussa. Ja huomatkaa, että tässähän saattaa olla semmoinen tilanne, että suurin osa varsinkin näistä suosituimmista filmeistä on lainassa, että suosittelen kyllä katsoon sitä pikiverkkokirjastoa ja sieltä niin varaamaan nämä elokuvat, jos oikeasti niin kun ottaa tosissaan tämän kirjaston vuokrailu tai lainailu. Mikäs tää? En tiedä, Julia. En mä tiedä, Shakespeare in Love. Tämähän oli se, täytyy joskus tästä mainita enemmänkin, se Miramaxin erittäin aggressiivinen Oscar Skaba sitten. Mä oon siitä kattonut monta mielenkiintoista videoa sitten. Mikäs tää tämmönen, Blue Lagoon. Ja Paluu Blue Lagoonin. En oo ikinä noitakaan nähnyt. Se on meikäläisen ehkä tutumpi se Top Secretin se parodia. Mä katson tää Seagalin supermerket, mutta turha toive. Vielä nopeasti tää viimeinen romantiikkahyllyn alaosasto, eli pahnan pohjimmaiset sitten. Winter's Tale, perkele. No niin, se oli romantiikkahylly.
Niin, tässä mitäkäs tää nyt menee? Mites tää nyt menee? Romantiikka. Katsotaan ne. Okei. Tässä näin on ilmeisesti. Tää oli vaan niinku erikseen tää romantiikka tässä. Sitten tässä on nyt tätä In Bruges, eli Colin Farrell ja Brendan Gleeson. Eikö nää ollut siinä toisessakin filmissä oli joskus? No Hard Feelings. Oliks tää se? Jaa niin, tää oli se missä näkyy toi. Tää on aika uusi. Mä kävin elokuvissa kattoon. Näkyy ton tissit ja pillu Jennifer Lawrence ja mielenkiintoisessa tappelukohtauksessa. Joo, siinä on kerrankin hyvä filmi. Ei vittu, Casino Royale. Voi jumalauta. Tää on kyllä niin perseistä, että uskomaton perseistä kyllä tää filmi. Vittu. Jos siellä joku katsojissa on semmonen, joka tykkää tosta yli kaiken, niin pistä ihmeessä viestiä. Mä en ymmärrä sitä. Sitten näkyy olevan Schwarzenegger, paras elokuva, ei vaiska, ihan sikapaska. Killing Gunther, tosi paska. Sanotaan, että viimeinen 10 minuuttia on katsottavaa, mutta kaikki muu on pelkkää kurapaska. Hangover Part 2. En muista muuten, onko mä tuota kakkosta nähnyt. Oliko se, missä meni se Taimaa? Tän on elokuvissa käynyt kattoo. En oo sen jälkeen kattonut. Kai se oli semmonen ihan ok. Hei, Modesty Blaise. Onks tää se alo? Joo. Monika Vitti. Joskus pitäis kattoo toi Josep Losevin elokuva uudestaan. On se, muistaakseni telkkarista nähnyt. Silloin joskus ihan miljoona vuotta sitten, joo. Lolo. Meksikan. Joo, tää on aika tämmöstä. Aika perus makuunisettiä. Ohukainen ja paksukaista. Paholaisen sille, mikäs tää? Jaa, joku tämmönen Ingmar Bergman. Ei me mitään. Paukkuraita Kati. Persistä paukkuu. Ja Lee Marvin ja Jane Fonda. En oo kyllä totakaan ikinä nähnyt kyllä. Täältä olisi kyllä sillain tota noin niin. Ei vittu. Tota niin. Löytyis kyllä paljon leffoja. Saisko tätä kirjastosta jotenkin niin kuin lainattua aikaa? Se olisi kyllä ihan sikatarpeelliseen lainaan tulisi. Sitten, hei, super! Tämähän löytyy, oliko tämä Apassilla hyllys? Tämä joskus mulla oli James Gunnin elokuva. Oli se Blu-ray, mikä on harvinainen. Totta kai se vei johonkin pois sitten, joo, mutta ei se nyt sillä lailla kauheasti meikäläistä vituttanut. Mutta hei, Gremlins! Peräti 2 kappaletta. Joo. Kyllä tässä on. Joo, ihan ok settiä kyllä. Joo. Maaleampu. Weird. Ei, Ali Jankovic. No niin. Tämähän katsottiin Apassin kanssa. Ei tehty video eikä mitään, mutta niin, ei kauhean. Aika keskinkään. Zombie Land 2 löytyy sieltä. World's End. No niin. Siinä on ihan ok. Ok filmi. Take the Night. Onks tää joku honkkarifilmi? Ei sano mitään. Brad Status. Spaceballs. Kyllä kun kuule katteli sen vuosien jälkeen, niin oli se kyllä hirveä pettymys. Täytyy kyllä sanoa, että takaa ajettu, eli Harrison Ford on periskarvat ajettu, niin katselin sen 4K:lta ja tää oli huomattavasti parempi kuin mitä muisti. Se on jännä efekti, että monet näistä 90-luvun näistä, mikä silloin tuntui keskinkertaisilta, niin nyt tuntuu tosi hyvältä. Super Mario Bros. Ei mielellään enää ikinä. Stranger in You. Tämä muuten kävin kattoon. Jodie Foster. Ei kun hetkinen, nyt mä sekoitan sen siihen toiseen, mutta kyllä mä muistaakseni tän oon nähnyt kanssa. Ei nyt takerrota siihen. Bondi Spectre. Bondi heittää Spectre. Split käyti Seis tai Mamma ampuu kanssa tän joskus kattomassa elokuvissa. Ei silloin vielä tehty ohjelma. Oi, Studio 6. No niin. Erittäin kova porno, ei vaikka, en tiedä, onko se kova porno. Sikaario, tämähän oli hyvä. Tää on kans kerran vaan nähnyt leffateattereissa, niin melkein pitäisi uusia. Ja hei, ja se on Sin City, Dane to Kill For, eli jatko-osa. Skyscraper, Dwayne Johnson. Pitäisi varmaan pistää Dwayne Johnson tohon paskasaaviin.
Kyllä se aika paska oli. Muistan, kun menin elokuviin katselemaan Skyscrapersia. Mä olin johonkin menossa ja mulla oli siinä aikaa, vähän aikaa. Ja mä ajattelin, no mennään kattoon. Niin koneen käyttäjä ihmetti, että ai joku tulee tänne katselemaan. No, okei, se oli keskiviikko iltapäivä ja joku tyyliin 3 päivällä, mutta siellä ei ollut todellakaan ketään muuta. Se oli luksusta silloin kyllä. Sherlock Holmes, tää oli tää, missä on toi Robert Downey Jr. Muistaakseni oon kattonut, mä en nyt yleensäkään kauheasti ole mikään Sherlock Holmes, tiedäkö niinku fani. Hei, paskasaavi Dwayne Johnson, vittu Sandran Anders, on tulossa, ellei ole jo tullut paskasaavia. Sitten tietysti Dr. No, Ursula Anders. Anders, Apassi, Ursula Apassi. Joo. Oi vittu, onks tää muuten tää Russell, ei oo, tää Russell Crowe, Robin Hood, se Ridley Scott, se oli ihan sikapaska. Taksikuski, klassikko, 10/10, aina on toimiva filmi kyllä, ja siitähän on tulossa justi 4K, ellei oo jo tullut tätä puheessa. Taxi Driver löytyi muuten myös sitten Blu-raynakin sitten, ja hei, Tombstone, Liam Neeson, en oo nähnyt kyllä. Bondia, Diamonds Are Forever, kyllä. Hei, sitten oli tämmöistä klassarimpaa Jakutsa-elokuvaa. En ole nähnyt toki jo rakkikoiraa, mutta joo. Tomb Raider, uusi Tomb Raider. Dr. Mabuse, ihmispeto, eks taas se? Ei suositella herkän sisällön takia. Joo, eks toikin ollut jonkin sovi? Suomessa kielletty. Hei, Perfect World. Kevin Costneri. Tämäkin on nähnyt viimeksi elokuvissa. Tyttö, joka leikki tulella ja tyttö, joka teki sitä ja tätä. En ole nähnyt ruottalaisia versioita, mutta tämä on loistava filmi. Tämä on kovatasoinen melankolinen thrilleri. Hugh Jackman ja Jake Gyllenhaal vangitut kyllä. Weight of the Water. Eikö tämä ollut toi Catherine Bigelow. Onkohan mä edes nähnyt? Nyt ei tuu myös. Knives Out, kohtalaisen uusfilmi, en oo nähnyt. Ei kiinnosta kauheasti tommonen murhamysteeri. Zero Dark Thirty, tämähän oli kova toi Catherine Bigelow elokuva kyllä. Zodiac, sieltä löytyy kuule Sanoin Fincher. Sitten tää, eiks tää Scarface, jotta yhteiskunnan vihollinen. Eikö Public Enemy, kyllä tää oli. Public Enemy, joo. En oo kyllä nähnyt, että välttämättä toi, jälleen kerran toi aikakausi on ehkä semmonen, mikä meikäläistä kamalasti puhuttelee. Bad Moms 1 ja 2 löytyis. Oi Batmani, nyt on hyvää settiä. Batmani, alkuperäinen Batmani, joo. Bad Santa 2, harmittavan paska elokuva kyllä, kun käytiin Samin kanssa elokuvissa katteleen kyllä, joo. Siis niinku, ei saake. 1 on ihan loistava kyllä. Mikä President's Analysist? Ja okei. Okay. Jälleen kerran James Coburn. Charlie Chaplinin valkoelokuvia, okei, okay, sitä löytyy. Joo. Christmas is cancelled. Cocaine, oi kato, Cocaine Bearkin löytyy sieltä, ai uutta filmiä. Sitten Daddy's Home löytyy. Joo, Dr. Strangelove. No niin, se on hyvä. Stanley Kubrickin klassikko. Ui, Fear and Loathing in Las Vegas. No niin. Toi olisi kyllä semmonen, mikä mielellään voisi lainata, jos ei olisi. Sitten on, täältä löytyy kuule Ghostbustersia. Ei saatana, näitä uusia. Ei perkele, tää oli ihan sikapaska. Oi vittu. Sitten tää jääkiekkoelokuva Goon. Scrooged. Hail Caesar. Eikö tää ollut Coenin veljestä? Joo. Happy Time Murders. Se nukkefilmi, joo, se taitaa multakin löytyä kyllä. Joo, kyllä se löytyy, joo. Joo. Interview. Idioluptio, tää pitäisi joskus nähdä. Mike Judge, joo, toi pitäisi joskus nähdä. Tää on Contagion, se on hyvä. Snowman.
The Loft. John Wick. Chapter 4. Eli uusin John Wick. Sitä on monta kappaletta. Jokeria löytyy. Jokikyttä löytyy. Löytyykö Jokikyttä Blu-rayta? Jumalauta, se lähtisi heti. Mä vuokraisin sen, lainaisin tästä ja hukkaisin. Ei vaan, nämä on kyllä niin ruotoisia nämä kirjasto-DVD:t, että mä en usko, että se olisi kauhean niin kannattavaa koittaa varastella näitä täältä kyllä. Hei, liekehtivä torni. Ui. No niin, siinä on suomikantinen vielä Blu-ray perkeille. Kovaa. Ailekin, ui pitää. Eiku tää oli tää, joo. Tää, missä oli toi Tom Hardy tupla roolissa. Last Dance, Schwarzenegger, LA Confidential, loistava. Loistava filmi, Russell Crowe ja tota toi Kim Basinger. Oi, French Connection, noni. Täällä on oikeesti hyvää filmiä kyllä, että Kurosawaa löytyy ja Bondia, paras Bondi, ei rentäs kyllä. You can't handle the truth! Joku kattelee, ei onneksi. Ketään ei ole ympäristössä kauheasti. Stephen King, mersumies. Onko se itse Stephen King, se mersumies? Kingsmanni. Joo. Mä tykkäsin Kingsman. Sitä mä en on Kingsmanni, sitä tota, tätä mä en on nähdä tätä Kingsmannia. Pistäkää kommenteissa, kannattaako katsoa Kingsmanni, toi... mikä tää nyt on sitten? Prequel. Jos tykkään niistä edellistä. Siihenhän on Machete Kills, joo. Miten kummasta tuntuu, että mä oon monta kertaa kattonut. Mä en silti ikinä muista, mitä tuosta tapahtuu. Se ei varmaan kertoo siitä, että ei ole kauhean hyvä. Sitten on, hei, Mission Impossible Fallout. Mitä tapahtuikaan Baby Janeille? Niin tää on tää. Joo, Bette Davis ja Joan Crow. Mistä mä ton kattelin? Jostain mä kattelin kyllä ton. Sitten Money Monster. Tää oli itsensä aika jees. Vaikka onkin tommonen vähän uusi filmi. Mulle aika paska. Clint Eastwood. Täytyy kyllä sanoa, että vähän semmonen kädenlämpöinen kyllä oli jo. Ja niin kuin valitettavasti monet noista Clintin uusista on kyllä. Sitten, ui, keskiyön sikajuna. Ai, kyllä on kova. Miehet, jotka vihaavat naisia, joo, No Time to Die, uusin Bondi, on DVD ja Blu-ray, ja heti vieressä on Nightcrawler, ja sitten Rauli suosikki heti Howard the Duckin ohella, Nocturnal Animals, joo, ihan hyvä, en mä nyt ihan niin kuin hirveä fani ollut, siinä on klassikko, Robert De Niro, Octopussia löytyy. Sitten, mikäs tää on? Onko se Oliver? Ei! Steven Seagal! Mercenary for Justice. Tää mun täytyy tulla lainaa. Ui. Steven Seagal, Mercenary of Justice. Ui. Vittu kun en ottanut, ei saakeli, en ottanut kirjastokarttia mukaan. Voi perseen, suuttiin perkeille. Mercenary of Justice. Joo, se puuttuu Seagal syksystä. Nytten kyllä löytyy kultasuori. Phantom. Ei sano mitään. Pilvilinna, nämä on näitä ruottalaisia. Justiin tätä tyttöä, joka teki sitä ja tätä sarjaa. Quantum of Solace, ehkä paskimpia bondeja. Ai sitten löytyi Roodiili, raakakeikka. Mahtavaa. Ja Rambo. Elikkä tää uusi, tai siis toi nelos Rambo. Reservoir Dogsiakin löytyy DVD:nä, että kyllä. Purppura vyörek, ihan loistava, kannattaa katsoa. Cul de sac, en ole muuten ikinä nähnyt. Danny the Dog, harmillisen paska filmi, kun kävi elokuvissa katsoa. The Woodsman, eikö se ollut toi Kevin Bacon, niin se joku pedofiilihomma, se oli jo aika raju. Peter Greenaway, mitä siitä? Tää on vaan Peter Greenaway. Green Mile. Ei meikäläisen kyllä. Niin joo, tässä, nää on niinku tätä draama-osastoa ilmeisesti joo. Käydään se muuten katsomaan, onko täällä toisella puolella kans leffa? Ei saakeli. Joo.
laitetaan TV-puoli tässä. Okei. Siinä on Bondia vaaran vyöhykkeellä. Amores Perros. Born Identity, Bricklayer, Bullethead. Mikäs on Bullethead? En tiedä. Con Air, noni, nyt löytyy. Con Air, yes. Creed 2, en oo nähnyt, eikä, ei kyllä kauheasti kiinnostakaan. Escape Plania oli Equalizer 1 ja 2. Die Hard, siitä löytyis. Kaikki on varmastikin sen nähnyt. Death Proofikin löytyy sieltä. Sitten Fair Game, Focus, Fourth Man, Cronen, toi Verhoeven, Kummisetä, kakko, Godfather Coda, eli se kolmonen, mutta niin kuin uusi leikkaus. Ja Good Day to Die Hard, The Guest, suosittelen, oikeasti tosi hyvä, yllättävän hyvä filmi, kannattaa katsella, kiitoksia vielä. Kuka nyt lahjoittikaan sen 4K, se oli ihan loistava. Täytyy vielä joskus tehdä joku juttu. Gunpowder Milkshake, ei ole tuttu. Hard Kill, onko tää tätä? Brusesploitaatio varmaankin joo. Sitten tällä toisella puolella on, tässä on TV-hommia. Ei nyt niihin paneuduta, näkyy olevan otsia siellä. The Vire näyttää olevan helvetin kovaa settiä. Game of Thronesia on, kyllä on. Kyllä täältä kuule, ei tarvi Netflixiä ottaa, kun täältä tulee kuule hakemaan vaan sitten kuule. Free of charge, jos sulla vaan on kirjastokortti. Mutta tässä oli kuitenkin kauhufilmejä tai ulkomaisia elokuvia. Everything Everywhere All at Once, Matrix, Edward Penishands, ei vaiskaan Kissorhands. Täällä on tuota Batmania löytyy. Kaikki Batman, olisiko kaikki Batmanit siinä? Bumblebee, Captain America, Alien löytyy, Alien, Aliens, Alien kolmonen, kyllä. Onks tää muuta? Ooo. 2001 avaruusseikkailu Blu-raylla löytyy, Downsizing. Tätä löytyy kyllä paljon tässä, että joo. Ghost in the Shell. Joku tämmönen. Ei täällä ole alkuperä. Godzilla, King of Monsters, no nää on näitä. Jenkkihommia. Hobbitit löytyy. Se olisi kyllä hyvä paskasaavitus kyllä. Sitten on Star Trekkiä löytyy. Olisiko siinä kaikki filmit? Ui, niin hyviä filmejä kyllä. Ui. Matrix. Onks tää? Yes. Joo, tää uusi. No, ei kauhean. Moonfall. Tässä on kyllä hauska kalkkuna elokuva. Kannattaa ehdottomasti katsoa kyllä, jos tykkää nauraa huonoille elokuville. Sitten näkyy olevan Star Warsia siellä niin, ettei paskalle taivu. Ja sitten on Taru Sormusten herrasta, Terminaattori ensimmäinen ja sitten on Dark Fate. Salvation näyttäisi olevan siinä. Thor, Titan, joo. Justice League, It Comes at Night. Täällä näitä kauhukuvia sitten. Tästä alkaa kauhu. Belko Experiment, siinä on kova. K18 filmi. Bladekin löytyy sieltä kyllä. Joo. Onks täällä, jatkuuko täällä sitten? Joo, täällä ylhäällä jatkuu kauhut sitten. Invisible Man, Nope, It. En tykkää kauheasti. Tiedän, että moni tykkää. Minä en oo yks heti. Pet Sematary. Onks tää se remake? Joo, ihan sairaan. Niinku, siis ei vittu. Siis ihan vitun paska. Niinku, voi vittu. Ja täytyy kyllä myöntää, että ei tää alkuperäinenkään nyt, kun sen uudestaan katteli silloin. Ei se nyt kyllä mistään mikään klassikko. Sitten tässä on uudempaakin Smile ja sitten tää It Chapter 2. Onkohan täällä sitten sitä? Olettaisin näin, että löytyy myös tää ensimmäinenkin It sitten. Ja sitten hei, Nikke Kakke, Renfield. Etteikö tää tullut ihan vuosi sitten, tuli elokuvissa. Että niin nopeasti tänne tulee. Sitten Penisula löytyy. Nää on varmaan aika harvinainen tää Scandicille Blu-ray sitten. Exorcist ja Flight, oi. Kyllä.
Omeni, ei saakeli, täällä on hyvä, hyvä kamma. Violent Night, joo. Tää pitäis kattoo joskus kyllä, että sitä monet on kehun. Witch, no ihan jes, ihan jes. Hei, muuten Boardwalk Empire, jolle näköjään löytyy TV-puolelta. Suosittelen lämpimästi sitäkin, jos Sopranos uppoo, niin varmasti myös Boardwalk Empire. Dunkirk, niin nyt ollaan sotahyllyssä. Joo, okei, okay, ei mä vielä sota. Butch Westerniä, aika pieni westernhylly ja sotahylly. Mutta joo, Hateful Eight, Tarantino, ihan huippulaatu filmi kyllä. Ja tietysti Sergio Leonen klassikko löytyy siitä. Ja näin kyllä, Ratsasta viimeinen taivaalla, ei sano mitä. Onks tää oli sotahylly, tää taitaa olla sota, sota jatkuu. Oli kyllä tosi paska tää Hartzwar, tosi paska. Hurt Locker on aika hyvä. Patriotti, Mel Gibson, Ryan. No, ei tarvi varmaan esittelyä kauheasti. Sekään filmi. Atlantic Cross, American Horror. Niin, nyt ollaan jo TV-puolella sitten täällä. Babylon 5, joo, kannattaa tutustua. Ja Galactica sitten, Battlestar Galactica, joo, löytyy. Löytyy siitä kyllä noin. Ja Blacklist, näin. Hyvä, siinä alkaa kuule olemaan katettuna kaikki nämä Tampereen kirjaston hyllyt, mikä on siis nyt paikalla tässä. Että, joo, no, tässä oli tietysti kotimaisia on vielä sitten, mutta kyllä mielestäni tämä video on jo aika pitkä, että jos tulee katsojia paljon, niin ehkä tarvii sitten tulla vielä tämäkin hylly sitten katsomaan. Onhan täällä vielä ulkomaisia filmejä. Jotenkin sekavasti menee kummallisessa järjestyksessä, tämä en huomannut, mutta siinä on ulkomaisia filmejä vielä sitten jo. Lisää, onko täällä sitten? Täälläkin on Lost Boys, no niin, siinähän toi pitäisi katsoa joskus kyllä. No niin, siinä oli pieni läpileikkaus tässä valikoimasta. Ja kyllä mun mielestä yllättävän hyvää settiä löytyy kyllä, että nyt sitten vaan kirjastokortti laulamaan ja tulee hakemaan hyvää filmiä sitten, että tosiaan vähän harmittaa, kun itse unohdin kirjastokortti. Mä olisin ainakin sen Siikalin voinut sitten Siikalisyksyä varten lainata tuosta. Että suosittelen kyllä käyttämään tätä palvelua ja tulla itse tutustumaan. Ja näinkin voi tosiaan tehdä, että aina ei leffaharrastus tarvi olla niin satanan kallista, että kyllä sitä tällainen veronmaksankin rahoilla löytyy hyvää settiä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin painahan tykkää ja tilaa kanavaa ja pistä kommenttia ja kysymystä, jos tuli jotain mieltä askarruttavia asioita tuohon alakertaan tuohon videon alle. Minä kiitän, että katselit ja nyt sitten katso tästä seuraava video. Sataa vitusti.